Avant on perheyritys ensisijaisesti ja perustettu 1991 vanhalle ylötehtaan pohjalle. Ja siellä Käkelä Risto, sen aikainen tuotekehitysjohtaja, sitten otti yhden patentin mukaansa ylötehtaalta ja perusti Avantin. Ja se patentti oli jonkin kaltainen kuormaaja, josta on kehittynyt nyt se kuormaaja, mikä me nyt 2026 vuonna ollaan ja minkälainen katalogi meillä niitä kuormaajia on. No, meillä on itse asiassa yli 200 erilaista työlaitetta Avantin keulille, jolla pystyy sitten töitä tekemään monella eri segmentillä. No ensinnäkin meillä tuli tarve meidän kokoonpanossa löytää oikeat laitteet ja oikea toimittaja kaikille meidän kokoonpanolle. Me haluttiin laaja katalogi laitteita, akkulaitteita nimenomaan meidän kokoonpanon työskentelyyn. Ja sen pitäisi riittää kattamaan kaikki akkutyökalutarpeet niin kokoonpanossa kuin sitten hitsaamossa, protopajalla, huollossa. Tarpeen jälkeen, kun me oltiin päätetty, että hei, Milwaukee täyttää meidän tarpeen. Milwaukeelta löytyy meille kaikki katalogista, samasta katalogista lähes kaikki työkalut, akkutyökalut. Jasperin kanssa löydettiin yhteisesti sujuva tapa täydentää näitä tuotteita kaappeihin. Ja se kaappiajatus oli yhteinen siitä, että se olisi tarpeeksi yksinkertainen ja hallittavissa oleva ja ensisijaisesti myös kehitettävissä oleva. Ja joo, siis Milwaukeen oman porukan panos on ollut kyllä todella suuri. Et me ollaan tarvittu sitä asiantuntemusta, ei pelkästään Jasperilta, me tarvitaan Milwaukeen asiantuntemusta ja tarvittiin sitä. Sitä kautta se katalogi, mikä Avantille valikoitu, niin se on osittain sitten sen TTI-porukan aikaansaannosta yhdessä meidän pyhän kolminaisuuden kanssa, Jasper, Avant ja JSS. Ne on autoineen tullut tänne näyttämään meille, että mitä laitteita on olemassa, mikä sopisi juuri tämän kaltaiseen työskentelyyn, juuri tämän ruuvin vääntämiseen, juuri tämän pultin vääntämiseen, niin se on ollut tärkeässä roolissa. Siis se malli, mitä me tässä nähdään munkin vieressä, tää kaappi, niin kyllä tää on yhteisesti suunnitellut. Tää ei ole mikään valmis malli. Toki tää on semmonen malli, mitä varmasti muuallakin tehdään, mutta se, että tässä kaksi tahoa suunnitteli tarpeiden ja katalogin ja sujuvuuden kautta asioita ja me päädyttiin tällaiseen ratkaisuun, mikä on toiminut hienosti. Tyytyväisiähän me ollaan tähänkin tapaan tehdä tätä toimintaa, mutta tyytyväisyys tappaa kehityksen. Ei se varmaan ihan niinkään ole, mutta halutaan kehittyä ja halutaan yhdessä keksiä sujuvampia ratkaisuja tämänkin toiminnan kehittämiseksi. Mitä ne vois olla? Yksinkertaiset ratkaisut siirtyy myös yksinkertaisiin digitaalisiin ratkaisuihin. Eli tuodaan sitä ehkä jotain tablettia tai muuta päätelaitetta tuohon kaapin kylkeen, jotta me voidaan vieläkin tarkemmin hallita koneita ja niiden saldoja. Pistokoemaisesti verrataan siihen, mitä kaapit on noudettu, siihen, että mitä meiltä on laskutettu. Ja todella tarkasti tämänkin hetkinen toiminta pitää kutinsa. Täytyy kyllä nostaa hattua siinä mielessä, että ne mitä huoltoon on mennyt, niin se on niin sujuva se prosessi sitä huoltoon lähtevällä koneella. Olla siellä huollossa ja palautua takaisin sille omalle paikalleen tuonne kaappiin, niin on viimeisen päälle toimintaa.